hankala sanoa, mikä on tärkein. Eli me jonkun verran kuuntelen musiikkia. Musiikkihan voidaan mieltää taiteeksi, elokuvat voidaan mieltää taiteeksi, valokuvat, maalaustaiteet. Emme osaa semmoista yhtä lajia nostaa niin ylitse muiden. Mitä valokuvaustaite ovat ja mikä niiden tarkoitus on? Valokuvataide, jos verrataan tämmöiseen niin käyttökuvaan, jota me ajattelen, että lehtikuvat on tämmöinen dokumentaarinen kuva, mitä minä hän päivittäin lehissä, netissä, tämmöisessä, niin se on semmoista käyttökuvaa. Ja sitten valokuvataide on kuvia, jotka me tavallaan ripustetaan seinälle esiin tai painetaan kirjoihin, että ne ei ole semmoista koko ajan jatkuvasti tulevaa, vaan ne on niin harkittuja ja mietittyjä ja on tapoja tehdä valokuvataidetta, ettei välttämättä harkitakaan niin pitkään, mutta kuitenkin, että se käyttötarkoitus, eli on käyttökuvat ja sitten on valokuvataide. Ja valokuvataiteessa ne kuvat tosiaan pistetään esille. Näin. Miten taide koettelee sinua henkisesti ja ilmaisi sinua? Minä tykkään tehdä erilaista valokuvaa. En pidä itseäni niin taiteilijana, mutta minä tykkään kaikennäköisiä eri tekniikoita kokeilla. Eli esimerkiksi jotakin valomaalausta, haen siihen eri tapoja tehdä, tai monenlaisia eri tämmöisiä tekniikoita, ja en tosiaan itse pidä, että olisin mikään taiteilija, mutta ne on kuitenkin tavallaan semmoista kokeilullisempaa kuvaa, niin ehkäpä joku voisi niitä arvioida taiteeksi. Eli tämmöinen kokeilu, testailu, uuden oppiminen, aina löytyy jotakin uutta tuostakin valokuvauksesta, vaikka olen 35 vuotta suunnilleen kuvannut siitä, kun on eka kerran järkkäri ottanut ja alkanut miettiä syväterävyyksiä, niin silti koko ajan oppii uutta. Mitä taide sinulle merkitsee? No niin, jo vähän tuossa sanoin, toi esille musiikkia, eli musiikin parissa rentoudun, samoin elokuvat. Minä saa semmoista tavallaan voimaa, saa tyhjättyä pään arkisista huolista ja murheista ja voi vaan niin kuin tavallaan nauttia sitä musiikista ja elokuvasta ja komeista kuvista, oli ne sitten valokuvia tai maalauksia, niin tavallaan pääsee irti arjesta. Taide on ylipäätään ja eri alueilla on viesti, joilla on syvällinen vaikutus ihmisen silloin. Siellä on myös merkitys ilmassa, koska se on luovuutta, erottelua, omaperäisyyttä. Se on myös tärkeä ilmaisuväline, ideoita, tunteita, tuntemuksia kehittyneessä maailmassa. Taiteella on tärkeä asema ilmassa päivittäin.